tarpeeksi jo plakkerissa, että sillä tavalla paremmat sijat kiinnostaa ja totta kai niitä lähdetään sitten vaikka jopa sillä tavalla vähän riskillä tavoittelemaan, että tavoitteet pitää aina olla edellisiä korkeammalla. Miten 30 perinteisellä tulee hiihtää näissä maastoissa ja näissä olosuhteissa? Fiksusti ja järkevästi ja ei saa lähteä itsellensä ylikovaan vauhtiin, että jaksaa loppuun asti, mutta toki jos haluaa menestyä, niin silti pitää pienellä riskillä mennä. Onko nyt edessä urasi viimeinen arvokisastartti? Ei spekuloida sitä vielä.